Ja oikein paljon tervetuloa taas Mr. Metsonen uuden sarjan pariin. Tämmösiä limsoja testaillaan. Part 1. Tätä alkaa nyt. Väri. Ihana raikas punainen. 5/5. Ihan saatanan hieno väri. Mä tässä maistamaan. Ja haju tulee tässä samassa sitten. Hajusta 3/5, eikö 4/5. Maku 5/5. Ihan hirveän hyvää. Eli Fanta Special Edition mansikka twisti. Kiivi ja mansikka. Oikein hyvä. Paljonko mä sanoin väristä? Ottakaa nyt hetki. 5/5. Joo, 5/5. Eli se tekee yhteensä kun... Mulla on hyvä matikka. 14. Uusi sarja. On aloitettu nyt. Jos menette lähikauppaan, niin varmasti löydätte tämän Fanta Special Edition mansikkatwisti. Ja minun puolestani moi.